Suomalaista kiinteistövälittäjä Katja de los Reyesia kutsutaan jopa Hollywoodin kiinteistökuningattareksi välillä. Sä itse asiassa myyt juuri Beverly Hillsin kaikkien aikojen kalleimman asunnon $70 miljoonalla. Oikein hyvää huomenta, Katja. Huomenta. Kerro ihan aluksi, että minkälainen tuo oli tuo $70 miljoonan asunto? No, on se aika hulpea, että sinne kun käveli sisälle, niin oli sellainen henkiä salpaava olo, että se oli todella mahtava, massiivinen ja se on niin valtava ja se näköala sieltä, niin henki salpaantui, voi sanoa ihan suoraan. Meillä on itse asiassa noita kuvia tuosta asunnosta, niin katsotaan niitä tähän ihan alkuun. Ruudussa näkyy siinä, kerro vähän, että mitä siinä on kaikkea. No tässä on tämä takapiha ja tuollainen Infinity uima-allas ja siinä näkyy olohuonetta ja oleskelutiloja, että siellähän on montakin erillistä tällaista loungea ja olohuonetta ja niin edelleen, että siinä näkyy vähän keittiötä ja sitten yhtä makuuhuonetta ja näin. Kaksikerroksinen, valtava rakennus tosissaan, että sinne mahtuu kyllä paljon kaikenlaista. Ja siinä on taas toinen kuva tuolta sisältä. Se on sieltä alakerrasta, joo, ja siellä näkyy vähän autotallia, eli siinä autotallin ja tämän huoneen välissä on sellainen lasiseinä, mutta tosissaan niin sinne autotalliin lasketaan sellaisella hissillä autot sitten tähän näytille, että tässä kun pidetään juhlia, niin sitten voi ystävät katsella ja ihailla niitä hienoja. Ja 2004 tässä ja täällä oli kaikki sisustukset oli viimeisen päälle ja karkkiseiniä ja mitä kaikkea tällaista? Joo, siellä oli sellainen jännittävä tämmöinen karkkiseinä, jossa oli sitten kaikenlaisia karkkia kymmenien tuhansien edestä. Sitten että sieltä sai sitten vieraat käydä napsimassa niitä ja se oli aika jännä juttu. Ja tässä on tosiaan tämä tequila-baari on tuolla takana, missä näkyy sitten noi tällaiset taulut. Niin ne tauluthan on niinku TV:tä ja sieltä näkyy sitten se varsinainen yläkerran näköala. Ja sä myit tämän tämmöiselle ruotsalaiselle pelialan miljardöörille, mutta sä et pysty kauheasti kertoa, koska sullakin on salassapitosopimukset. Hänhän on puolittain suomalainen tämä ostaja, mutta miten tämmöinen kohde myydään? No niin, ensinnäkin niin meillähän on vähän eri systeemi siellä, mitä mä ymmärrän, kuin täällä Suomessa, kun tämä kiinteistövälitys toimii. Että meillä on myyjällä oma agentti, joka ajaa myyjän etuja, ja sitten on ostajalla oma agentti, jota täällä ei ilmeisesti sitten ainakaan yleisesti ole, mikä taas tuntuu niin erikoiselle meistä, että täytyyhän niin kuin ostajallakin olla se. Ja se agentti, joka ajaa sitten ostajan etuja. Niin. Ja mä olin tässä se ostajan agentti. Miten sitten sun elämä muuttui noiden talokauppojen jälkeen? No onhan se jonkun verran muuttunut, että tullut tällaista ylimääräistä ohjelmaa. Aamu-televisio muun muassa pyydetään. Aamu-televisiota ja vähän muitakin projekteja on tässä meneillään. Niin mä oon saanut aika paljon nyt kutsuja tuollaisiin ensiavauksiin, tilaisuuksiin. Kun tulee joku uusi tällainen $20 miljoonan talo, niin mä saan sinne tällaisen VIP-kutsun ja pääsen katsomaan ihan ensimmäisten joukossa sitä. Ja näin, että jos olisi sitten varsinaisesti joku ostaja mielessä jo tällaisiin taloihin, nehän on mahtavia tilaisuuksia. Ne on tällaisia cocktail-tilaisuuksia ja siellä on auton parkkipalvelut heti, kun sinne saavutaan ja joku kävelyttää sinut sitten sinne taloon. Ja siellä on sitten juomat ja adeurs ja palvelut ja tarjoulut ja siellä kierretään sitten nämä lokaalit ja katsellaan. Ja siellä on ollut ihan tunnettujakin kiinteistövälittäjiä, sellaisia, joilla on omat TV-ohjelmat, niin siellä paikallisia, niin se on ollut ihan mielenkiintoista kyllä. Ja myös sä oot puhunut suomalaisten ihmisten kanssa omassa TV-ohjelmasta nyt. On ollut vähän sen puhetta, mutta siitä ei sen enempää vielä tässä vaiheessa. Okei. Tämä asunto oli tosiaan esimerkiksi Beyoncé ja hänen miehensä Jay-Z, niin hekin olisivat halunneet tämän ja muutamia tarjouksiakin jo antoivat, mutta miten sitten kävi? No mä ajattelen, että siinä ehkä kävi niin, että tosissaan heillä ei ehkä ollut sitä käteistä sitten, kuten taas minun asiakkaalla oli sitten se laittaa ne dollarit pöytään ja tehdä se käteistarjous. Se voitti. Se voitti. Kuinka paljon tapaat tuolla julkisuudessa olevia ihmisiä, siis tämmöisiä Hollywood-megastaroja?
kun asut Los Angelesissa? Los Angeles on siinä mielessä ihana paikka, että siellä on se Hollywood ja siellähän ei koskaan tiedä sitten keneen törmää. Että olen kyllä tavannut ja joskus jutellutkin Michael Jacksonin kanssa esimerkiksi ja Princen. Tässä on muuten kuva tästä Michael Jacksonista. Joo, tämä on vuodelta 1995. 1995, joo. Saatuttiin olla Beverly Hillsissä ihan vaan kiertelemässä ja näyttämässä paikkoja ystävätterille ja siellä oli Michael Jackson ja sen verran uskalsin, vaikka ujo on, että uskalsin pyytää yhteiskuvaa niin. Miten sä oot ylipäätänsä päätynyt tuonne? Sä oot siis 92 lähtenyt Suomesta pelkästään matkalaukun kanssa Yhdysvaltoihin. Mitä sitten tapahtui? Joo, se oli se 90-luvun lama tuli silloin ja ajattelin, että tässä on hyvä sauma, vaikka mulla oli hyvä työpaikka kyllä, niin että tässä on hyvä sauma nyt lähteä vähän sitten kokeilemaan omia siipiä. Mä halusin lähteä jonnekin, missä mä voisin harjoittaa mun peruskoulun englannin kieltä. Ja niin sen takia sitten sattumien kaupasta päädyin sitten Los Angelesiin ja jäin sille siljalle tielle. Ja sä oot nyt ollut kiinteistövälittäjänä 10 vuotta, vähän pidempään ehkä. Joo, mä olin kiinteistöhuollossa ensin 98. Joo. Sain kunnon oikein työpaikan siellä, näissä pilvenpiirteissä hoidettiin sitten niitä kiinteistöjä ja näin. Ja siinä yhdessä vaiheessa sitten vaadittiin työkuvaan, että mä sain ylennyksen, niin mun piti saada tämä kiinteistövälittäjän lisenssi ja hoidin sen. Ja olin siellä sitten vielä parisen vuotta sen jälkeen ja tiesin kuitenkin jossain vaiheessa, oli sellainen kipinä, että taloja mä haluan ruveta myymään. Ja sitten uskalsin yhtenä päivänä hypätä sitten toiselle puolelle ja jotta tosissaan jättää niin kuin tällaisen vakaan työpaikan ja jäin vähän niin kuin silleen ilman päälle, mutta hyvin se on sitten. Minusta oli kiinnostavaa, kun sä kerroit jossain haastattelussa, mä luin sun haastattelun, taisi olla Gloria-lehdessä. Sä noin vuosi sitten laitoit $1 miljoonan setelin kuvan seinälle. Minkä takia sä teit näin? No musta oli aika hauska se $1 miljoonan seteli, että mähän ihan sen niin kuin huvikseni ostin. Mutta se olikin ihan oikein tuntunen se seteli. Että se oli ihan kuin se olisi oikea dollari ollut ja $1 miljoonan siinä. Ja mä laitoin sen sinne mun aarrekartalle sitten ja mä laitoin sen siihen ja mä ajattelin, että no joku päivä. Ja sitten muutaman kuukauden päästä nämä talokaupat kävi ja se oli realisoitui tämä visio. Minkälaisia visioita sulla tulevaisuudesta on nyt? Mitäs seuraavaksi? No mitäs seuraavaksi? Samaa rataa mennään, että tietysti yritän kehittää kiinteistövälitystä ja sitten mulla on toinen bisnes, jota kehitetään tässä matkailubisnes, jota kehitän niin kuin tässä yhtä lailla, että niin ei ole vapaa-ajan vietto-ongelmia, voin sanoa. Ja ehkäpä TV-ohjelma Suomeen. Koska en tiedä. Se jää nähtäväksi. Se jää nähtäväksi. Hei, kiitos oikein paljon, Katja. Kiitos.